Niin. Tämmönen testihomma. Ja mulla on tässä nyt uusi kuvausvähe ja siellä niin tuo on sitten tuo Insta360. Insta360 on hyvä kuva, mutta sen ääni kuulostaa tältä. Mitä mä puhun, niin todella huono. Tässä on tätäkin vähän teknisempää ääntä jotain. Niin se on aivan pilalla se ääni. Vaikka sijoittaisi ulkoisen mikin, niin se ei toimi. Ja sitten siinä on sellaisia pukeja, että kun mä panen tuon Instan päälle, niin jos me ei käytä mikin johtua pois paikaltaan, niin se ei käytäkään ulkoista mikkiä, vaan sisäistä mikkiä. Täysin pukine. Sitten jos laittaa sen softan, mikä jotenkuten toimii, niin akku kestää 15 minuuttia. Niin, mulla on tässä pikku homma. Mä itse asiassa tähän vähän muffin, mä vaan kuvaan. Ihan niin kuin, että miten tämä tämmöisessä valossa, täällä on aika huono valo, niin kuin toimii tämä. Täältähän alkoi savu nousee tätä. Oho. Sitten alkoi vähän sähkö haisee. Tämä hajosi nyt sitten tämä. No en ole tästä kovin iloinen. Justi. No niin, se hajosi. On niitä päiviä, ettei kannattaisi mitään tehdä. Se suli tuo. No niin. No niin, 60 fps on tämä. Kuvataanpa ne pihallekin sillä sitten. Sepä hauskaa. Sinne meni ainoa valo. No ja ikkunat jää, sitten pitäisi ehkä vähän lisätä lämpöä tänne talliinkin. 6-5 näyttää. Se maffi. Missähän mulla on nämä kootut maffit? Mulla on paljon maffeja, niin tässä on nyt semmonen ongelma. Mutta sitten meillä huuttaa tämä hälytin. No alkaahan se, jos valokin syttyy palaamaan, niin tuo on muuten hyvä, että tuo selvisi. Nyt tää haisi sähkö tuossa menneenä päivänä. Mä en löytänyt, että mistä se tulee se haju. Tuo valo kyllä toimi silloin. Haisi kyllä aika pahalle. Joo niin. Maffi. Oi. Tämä on oikeankään juttu. Niin tässähän on semmonen, että ensinnäkin ei pysy tuo konepelti auki. Tuo on se muffini. Talvella tämä muffini ei toimi. Kun menee pakkaselle, niin se ei toimi. Tulee vikaa koodia ja kaikki valot syttyy. No niin, huomenta kaikille. Tai hyvää sunnuntaita, lauantaita, tiistaita. No niin.